Hello, I shall speak this in Finnish because that's my real language. I am supposed to know the language of, and yeah. Elikkä mun prosessi, miten mä teen mun musiikkia. Mä en oikeasti tiedä, miten oikean maailman musiikkia tehdään, mutta mä pidän siitä prosessista, kun mä etsin, mitä mun kallon sisältä löytyy. Mä nautin siitä. Ja kun musta ei oikeasti tarvitse tulla mitään tän elämän aikana, niin koska niin mä haluan nyt sitten kertoa, mitä mä oon viime aikoina löytänyt. Esimerkiksi tahdin käytön, niin netistä löytyy, Play-kaupasta löytyy näitä ohjelmia. Mä laitan taustalle tommoisen ystävällisen klikin. Noin, ei tule liian lujaa sieltä, toi mikseristä. Ja sit se mitä mä oon huomannut, kun mä olen kuunnellut oikean maailman musiikkia, niin mikä on lähes kaikissa biiseissä aika lailla samanlaisena, on tämä. Sit nää kaikki muut kilinät ja kalinat, on vähän erilaisia, mutta tää tuntuu olevan kaikissa samanlainen. Ja mä en oo uskaltanut käyttää tämmösiä, kun mä oon vähän allerginen tommosille äänille. Mä en osaa käyttää niitä. Tuolla taustalla, mistä mä välitän enemmän tai vähemmän, toi klikki. Ja sit mä lähden etsiä sitä, mitä mä haluan. Sitten mä niinku mietin sitä, olen joutunut oppimaan tässä, että tää niinku tää alkutahti on vähän niinku junaradan tekemistä. Tai leikopalikoiden käyttämistä. Eli se pohja, minkä mä teen, niin mun pitää tietää, mitä mä teen siihen pohjalle. Hito elämä, kun pitää tietää, mitä mä teen. Niin. Ja se ei ole kauhean simppeli meikäläiselle. Mä olen aina vitsaillut tuommoisessa kallossa, niin että mä menen kysyä jolta, että tiedättekö kuka minä olen? Sitten se toinen, että no en tiedä. No kun en tiedä minäkään. Ha. Eli siis, mä en tiedä mitä mä oon tekemässä. Niin. Mun on helpompi soittaa siihen jotain päälle, kun mä noin suurin piirtein tiedän, mitä mä oon tehnyt sinne. Niin mun kannattaa laskea se. Varmaan jos joku, joka tietää musiikista jotain, kuuntelee tätä, niin se on sille, että niin, taivas on ylhäällä ja maa alhaalla. Niin mun pitää laskea se, että miten mä oon rakentanut sen. Monta siinä on niitä semmoisia lohkoja. Laitaks mä 3, laitaks mä 2, laitaks mä 4, laitaks mä 6. Nyt mä laitan nämä 8. Niin. Jotkuthan tekee niin, että ne tekee ne tahtipalaset kerrallaan. Niinku ja sitten vaan ympäilee niitä biisissä. Niinku semmoset ihmiset, joilla on järkeä. Mitä ne tekee. Mut kun mä haluan harjoittaa tässä samalla sitä, mitä mun aivot ylläpitää vireystasoa. Tää on niinku lenkillä käynti. Ja tosin sekin kannattaa joskus tehdä. Palois. Niin.
No, leikitään, että se on nyt hyvä. Niin mä oon huomannut tehdessäni, että tää kannattaa tehdä mistä tää päässä. Bumpi, niin se kannattaa tehdä silleen erikseen. Korvien takia. Sitten mä oon huomannut, että ne kannattaa nimetä. Oh shit, eiliset projektit siellä kesken. Eka tahti. Tai sitten mä voin keksiä projektin nimen. Mä aina randomisti heitä joku. Noin, minun maa yksi on siellä. Sitten.
Eli tähän on sit mennyt 43 minuuttia. Sitten tää kannattaa tässä vaiheessa luoda sipsiä. Ja sitten... Pitäisikö siihen vielä luoda jotain kolina? No niin, 52. Elikkä siis. Mä teen tästä nyt sitten tahtiraidan. Ja nyt tämän jälkeen, paljon mä oon laittanut tähän aikaa, tunti 6 minuuttia. Tämän jälkeen alkaa se luominen.